Miten kansanedustaja Sanna Lauslahti on hoitanut hommansa? No, Sanna on hoitanut hommansa erittäin hyvin. Sannassa on monia vahvuuksia. Yksi on se, että hän on työhönsä sitoutunut. Sannalla on ilmiömäinen kyky perehtyä uusiin asioihin ja tehdä niistä omia johtopäätöksiä. Eli kansanedustajan yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on se, että kykenee sulattamaan suuren määrän informaatiota, mitä meille tarjotaan, suhtautumaan siihen kriittisesti ja sitten tekemään poliittisia johtopäätöksiä. Sanna on myös positiivinen tyyppi, eli iloinen ihminen, tulee ihmisten kanssa juttuun, ja se on toinen tärkeä kansanedustajan ominaisuus. Eli sosiaaliset kyvyt ovat vaikutusvallan kannalta olennaisia. Pitää hyväksyä ihmisten erilaiset mielipiteet, mutta pitää pystyä myös etsimään yhteisiä näkemyksiä. Sanna on ollut erittäin aktiivinen talousasioissa ja verotuksen kehittämisessä erityisesti niin, että verotus kannustaisi järkevään toimintaan, työn tekemiseen ja myös terveisiin elämäntapoihin. Sanna on ollut hyvin aktiivinen muun muassa minun suuntaan sokeriveron ja rasvaveron kehittämisessä. Ne eivät ole yksinkertaisia asioita, mutta ne ovat tärkeitä tavoitteita ja kokoomus ajaa näitä asioita myös ensi vaalikaudella eteenpäin. Eli Sanna on hoitanut työnsä hyvin. On ollut tosi kiva nähdä hänen osaamisensa ja myös se, että häntä arvostetaan kansanedustajana tässä talossa. Vaalityö on aina tiimityötä. Jokainen kansanedustaja ja jokainen ehdokas tarvitsee tukijoukkoja. Kannustankin sinua tulemaan mukaan Sannan tukiryhmään.